Suomalainen jääkiekkomaalivahti Pekka Rinne ilmoitti heinäkuun puolivälissä lopettavansa pelaajauransa. Veskarille on sadellut paljon ylistystä hänen päätöksensä jälkeen Nashville Predatorsin, jota Rinne edusti koko NHL-uransa. Fanit osoittivat viikonloppuna oman arvostuksensa seuran suomalaislegendaa kohtaan. Predators järjesti Smashville Summer Spectacular-tapahtuman. Ohjelmaan kuului mahdollisuus maalata jäälle kiitoksia ja onnitteluja Rinteelle, fanit vastasivat huutoon. Bridgestonein areenan jää täyttyi kauniista sanoista, joiden kohteena oli kaudesta 2005-2006 seuraa edustanut veskari. Kiitos, Pex, kirjoitti seura Instagramissa, katsoi julkaisu alta. Sen oikealla puolella olevaa nuolta painamalla näkee lisää kuvia.